Oličić vähän jähmeällä jalalla tulee tämä ikinuori pelaaja. Boksi sisälle! Pallo maaliin! Oma maali! Pallo tulee niin puskista Marcelolle. Hän ei oikeastaan näe. Hän yrittää siivota pallon pois ja se osuma on niin kevyt, että se menee suoraan maaliin. Neymar ottaa pallon jalkansa. Vasuri puhuu. Tiukka terve laukaus ja Neymar tekee tasoituksen. Ei se näytä kovin kovalta, mutta Neymar avaa Brasilian maalihanaa. Kun Atletico saa. Levittäytyy. Variksin pelätin siellä maaliviivalla. Neymar lähtee vauhtiin. Ja ja sinne menee. Hetken aikaa jo näyttää, että Atletico saa ottaa pallo kiinni. Mutta mitä vielä? Sieltä yrittää Oscar tulla ja nyt tulee kyllä helpon näköisesti. Kärkipotku sisään ja siinä on ottelun ratkaisu. Kyllä menee helpon näköisesti Atleticolla.